Tervetuloa arvoisa Karatelevision harrasisällön jäsen tänne tuulisiin syksyisiin olosuhteisiin Espooseen ja tällä kertaa koe, jossa taustalla näkyy Mercedes-Benzin A250e eli ladattava hybridi. Yhteisteho 218 hevosvoimaa, 160-teppainen bensamoottori, bensaturbo ja sitten 75-kilowattinen sähkömoottori ja yksi yhteisteho siis 218 ja yhteisvääntömomentti 450 ja 0-100 lupaus 6,7 sekuntia eli kohtuullisen kireältä peliltä ainakin paperilla vaikuttaa. Ja sitten tänne A-sarjan sedanin ohjaamo, jossa on myös mittaristossa hyvin voimakkaasti toi EQ läsnä ja pistetään saman tien käyntiin. Tässä ei ole perinteistä starttimoottoria ollenkaan, vaan tää lähtee aina tällä niin kuin hybridijärjestelmän käyntiin ja sähköllä, jos sitä on. Ja jos ei ole sähköä, niin käynnistys silti tapahtuu sillä järjestelmällä ja sitten polttomoottorin saman tien henkiin, niin kuin nyt käynnistyy. Eli muutama sekunti ehdittiin olla ja sitten käyntiin. Sinällänsä tämä hybridijärjestelmähän on tässä autossa hieman etevämpi kuin monessa muussa ja siitä nyt sitten seuraavassa vähän enemmän samalla kun näytän kuvien muodossa, kun kävin tämän auton lataamassa. Aivan ensimmäiseksi mainittakoon, että tähän A-sarjan lataushybridiin, niin kuin muihinkin Mercedesin lataushybrideihin, voi ostaa lisärahalla, lisäeuroilla pikalatausmahdollisuuden. Eli 24 kilowattin DC-laturilaakuston saa noin 80% täyteen 25 minuutissa. Ja auton litiumakku on nimelliseltä kapasiteetiltaan 15,6 kilowattituntia, josta käytettävissä on 10,9 kilowattituntia. Hieman yllättäen latausluukku löytyy apukuljettajan puolelta takaa, ja siellähän on perinteisesti ollut eurooppalaisissa autoissa bensan tai dieselin täyttöluukku. Ja taas sitten bensan täyttö on kuskin puolella takana. Ja tämä kenties hämäsi sen verran, että ja varsinkin se, että Ford Kuga Pevia tulee ladattua sitten kuskin puolelta etulokasuojasta, niin tuli muutaman kerran tässä nyt sitten kikkailtua ennen kuin sai auton siihen latausasentoon. Ja luukun takaa löytyy Type 2 latausliittymän lisäksi auton lisävarusteisen CCS-pikalatauksen tasavirtapinnit. Tätä luukkua en avannut. Suomeen tuotavissa Mercedesin lataushybrideissä on aina tehokkaampi 7,4 kilowattitunnin AC-vaihtovirtalaturi julkisia latauspisteitä ja kotilatausta varten. Se tekee tästä Mercedesin lataushybridistä monen muun mesen tapaan miellyttävämmän kumppanin sähköajoa ajatellen kuin valtaosasta kilpailijoita. Ehkä täytyy sanoa kyllä, että tuossa autoa imuroidessa niin saattoi olla, että pikkusen meni toi istuin vähän taempaan asentoon kuin normaalisti pidän. Ja vaikka ajoin tänne näin pesu- ja putsauspaikalta niin, ja viihdyin hyvin ajoasennossa, niin ehkä tosiaan ihan aavistuksen pystyy ottaa eteenpäin. Edelleen on niin kuin hyvä ajoasento mulle ja mun kädet menee reilusti tonne noin, eli on oikea oppinen ajoasento. Niin lähinnä nyt viittaan siihen, että toi takaistumen tila, niin ehkä se nyt sitten näin ison kuskin kanssa voi saada pikkusen väljemmäksi niin kuin pituussuunnassa. Mutta ei se silti niin kuin, ei tää on tosiaan kahden hengen auto. Nyt sitten päästään sitten liikkeelle ja tässä vielä toi käynnistystapahtuma jälleen, nää oli nää musiikit täällä. Tästä kyllä annan kyllä palautetta. Se mitä huomasin, että tässä vähän testihenkilöitä käytin tätä ajokokemuksia, että sai vähän esimerkiksi vertailupohjaa tuohon Ford Kuga Peviin, niin
tää vaihteen valitsin, se on jo niin pieni ja niin, niin kuin viiksen näköinen, että se vähän sekoittaa. Ja sitten toinen niin on tää Mercedesen tapa tehdä tää pyyhin, josta muistan, että Petsku, edesmennyt Petsku kollegani aina muistutti, että se ei ole niin kuin kovin järkevä. No Mersu on päättänyt, että se on nyt tuolla viiksissä pyörittämällä ja that's it, mutta että kyllähän tosi monet sitten ne, jotka siirtyy muista merkeistä, niin varmaan niin kuin alkuun tämän vaihteen valitsimen kanssa niin kuin pelailee. Ja se nyt ei ole ehkä niin kuin liikenneturvallisuuden ja minkään muunkaan turvallisuuden kannalta mikään paras vaihtoehto, mutta nämä on näitä juttuja. Autovalmistajat valitsee niitä niin kuin omista lähtökohdistaan ja tämä nyt on sitten joskus joku keksinyt, että se pitää nyt tuosta rullata vasemmasta viiksestä, niin pitkään oli, että Mersussa on ollut tällä puolella viiksejä ollenkaan, niin että on vaan se yksi täällä vasemmalla puolella. That's it. Ei tämä vaan niin kuin silleen mun mielestä tämän hintatason autoksi ladattavassa hybridissä, niin ei ole ihan niin elegantti kuin niin kuin merkin alkuperän maan sen fiiliksen puolesta niin kuin toivoisi. Mutta nämä on tietysti nämä on tällaisia valintakysymyksiä ja tässä kohti nyt on valittu tällainen tapa lähestyä tätä hybridijärjestelmää, joka sitten taas toisaalta tuolla kulutuspuolella niin kuin ihan okosti toimii. Niin kuin tuossa nyt katsottiin jo aikaisemmin, niin toi keskikulutus nyt sitten tässä viikon koeajossa vajaa 500 kilsan matkalla, niin on asettunut tuonne 5,5 nyt tällä hetkellä ja 3,9 kilowattituntia 100 kilometriä kohden sähköä, mutta tosiaan mä oon ladannut tämän kerran noin 50 kilsaa toimintamatkaa, se oli eilen ja sitten tää oli täys silloin kun mä lähdin tämän liikkeelle siinä ne lataukset, mutta silti ollaan menty niin kun kokonaismatka on ollut 11 tuntia 50 minuuttia ja siitä 6 tuntia 8 minuuttia on menty sähköllä ja 175 kilsaa. Eli kertoo siitä, että sitä sähköä hyödynnetään niissä olosuhteissa, missä sitä on järkevää hyödyntää, eli kaupunkiolosuhteissa pysähtyessä odottaessa liikennevaloissa ja sen semmoisessa. No niin, oikein hyvää päivää tai iltaa tai yötä Kaara TV:n YouTube-kanavan katsojalle ja tässä kohti tämmöinen tiedonanto. Nimittäin nyt on tullut se päätös, että jatkan Kaara TV-ohjelman tekemistä myös vuodelle 2021 ja samalla on uusinut tuon Kaara TV:n arvosisällön jäsenalueen hinnoittelun, josta löydät myös tämän Mercedes-Benzin A250e:n eli ladattavan hybridin koko koeajo. Ja koeajolla mittaa semmoinen yhteensä 40 minuuttia, tosin siellä on vähän semmoista teknistä tietoa sitten välissä, joka sitten jonkun verran sitä sitten pidentää. Mutta tosiaan ohjelmia ja videoita tulossa ja hinnoitteluperiaatteet meni nyt sillä tavalla, että on edelleen tämä 9,90 kuukausihinta, sitten on mahdollista tulla 3 kuukaudella mukaan 24,90 tai sitten 6 kuukaudella 44,90 ja sitten on 12 kuukautta 69,90. Eli tämmöiset on nyt hintaportaat ja sillä 69,90 hinnalla, kun lähtee mukaan 18 kuukaudeksi katsomaan kaikkia ohjelmia ja videoita, mitä sinne tulee jäsenalueelle, niin sitten se kuukausihinta on semmoinen 5,75 muistaakseni, eli varsin kohtuullinen, ja tosiaan kaikki matskut, mitä sinne tulee, niin on siellä jäsenalueella sitten hyödynnettävissä. Eli kovasti toivon, että tuut mukaan sinne niin kannattamaan tätä tuotantoa, nimittäin Kaara TV-ohjelmassa ei tässä uudessa olomuodossaan arvosisällön jäsenalueella ole ollenkaan mainoksia, eikä ohjelmayhteistyökumppaneita, vaan kaikki on vaan pelkästään sisältöä. Siellä on jo nyt pari käytetyn koeajoa, niitä tulee runsaasti lisätä syksyn 2020 aikana. Se tulee muun muassa S-sarjan Mercedeksen koeajo ja monia muita. Ja tässä alkuvaiheessa käytetyn koeajot on näitä omia toiveitani, mutta nyt on tulossa juuri ja ensimmäistä kertaa asiasta puhun ja puhun sitten lisää jäsenalueella, niin kuukauden katsojatoive, eli katsojat voi toivoa
käytettyä autoa ja koeajoon ja tota, sitten katsojatoiveen perusteella niin käyn sitten tekemässä. Voi laittaa ihan suoraan nettiauton linkin kyseiseen autoon, mitä toivoo. Ja mä yritän sitten, kun olen päätynyt johonkin arponut voittajan, niin tavoitella sitä, ja jos ei sit sitä, niin sitten joku vastaavanlainen. Mutta tämmöinen katsojatoive, joka kuukausi yksi katsojatoive käytetyn koeajossa. Ja jos se menee hyvin ja on tota, no, paljon tyytyväisiä ihmisiä, niin sitten voidaan ajatella, että voisi olla sitten katsojatoive myös uuden autossa, että on joku tietty malliversio, jossa tietää, että semmoinen löytyy jälleen myyjältä. Nimittäin maahantujalla on aika rajatut, varsinkin vähän pienemmillä merkeillä, niin näiden koeajoautojen mahdollisuudet, että heillä on se tietty yksi auto pienemmillä ja isommilla sitten vähän enemmän vaihtoehtoja, mutta useimmissa tapauksissa niin semmoiset hyvin spesifit toiveet niin on vähän mahdottomia toteuttaa, mutta jälleen myyjällä sitten saattaa olla, että jos haluaa vaikka itse käynyt kokeilemassa ja haluaa sitten tämmöisen toiveen, mutta nyt ensimmäisessä vaiheessa nämä käytetyn toiveet. Eli tämmöistä tarinaa Kaara TV jatkuu ja tota, kovasti sinne toivon lisää jäseniä mahdollistamaan tuotantoa ja katsomaan tietysti kaikkia uusia Kaara TV-ohjelmia ja koeajovideoita ja muita autoaiheisia videoita, mitä siellä on tarjolla. Tervetuloa mukaan. Nähdään. Morjens, morjens.